Kissa on saalistava maaeläin. Se on mystinen. Se eroaa siis merkittävästi lampaasta, jota ei pidä sekoittaa kissaan. Lampaasta saa kauniita ryysyjä. Kissa taas pyrkii olemaan itse kaunis. Se pesee alati itseään ympäristönsä omistaen. Lammas taas laukkoo ripulipaskavillastaan roikkuen kaikkea pakoon. Kovin erilaisia ovat nämä kaksi eläinlajia. Jos siis tutkit lammasta, niin kissa on juuri se, mitä lammas ei ole. Kissa oppisi kaikkien koirien kaikki temput tunnissa. Se ei vaan jaksa vaivautua. Kissa on myös mukava seuraeläin, silloin kun se ei yritä mielenköyhänä raapia ja kynsiä ihmiseltä silmiä päästä. Ja jos se kykenisi, niin tuo sieluton hirviö leikittelisi kuolon tuskissaan kouristelevalla ihmisellä ihan kuin hiirellä. Säälimätön demoni se on, kissa. Mutta takaisin tieteellisiin faktoihin. Kissa on mystinen. Sitä pidetään usein koiran arkkivihollisena. Tämä käsitys on väärä, sillä kyllä siinä se koira vihollinen on. Kissalla on paljon muitakin vihollisia, mutta kissa ei niistä välitä. Se vaan tuumiskelee, toisin kuin esimerkiksi, no vaikkapa lammas, joka ei osaa mennä uuninpankolle pakoon vihastunutta maatalon isäntää. Siksi lampaasta tehdään muun muassa paitoja. Millekään maapallon elukalle ei ole juteltu niin paljon kuin kissalle. Koira tulee hyvänä kakkosena. Itse porisen enemmän koirille, mutta tämä tutkielma ei koske minua, vaan kissaa. Merkillinen otus ja mystinen. Sillä on 9 elämää, vaan ei se opi niistä edellisistä elämistään. Se vaan tuijottaa ja kun sammuttaa valot, niin se hyökkää kiinni veronmaksajan varpaisiin. Miksi? Kissa voi olla halutessaan kovin ärsyttävä eläin. Vaan koiralle se ei pärjää, koska koira juoksee karkuun. Vähän niin kuin lammas.